Tervehdys! Tänään meillä on tarkastelussa tyräkkikasvien heimoa, eli Euphorbiaceae-heimoa kuuluva Välimeren tyräkki, eli latinaksi Euphorbia caraquias. Ja näitä tyräkkilajeja, niitä löytyy yli 2000 erilaista, ja melkein kaikilla on ominaisuus se, että jos tätä solukkoa lähtee täältä rikkomaan, niin ne rupeaa vuotamaan maitiaisnestettä. Ja tämä maitiaisneste on erittäin bioaktiivista, eli se käytännössä toimii tämän kasvin kemiallisen puolustuksena ja saattaa sisältää jopa myrkyllisiä aineita. Kasveille ei ketään kannata niinku pelottelemaan lähteä, mutta kyllä tietty kunnioitus pitää säilyttää, varsinkin tällainen kasvitieteellisessä puutarhassa, niin se kannattaa lapsille opettaa ihan pienestä pitää. Että tänne kannattaa tulla katselemaan, vertailemaan, ihailemaan kasveja, katselemaan ehkä vähän kemiakoostumusta tuolta kylteistä, vertailemaan sitä kautta. Mutta etenkin, jos maitiaisnestettä vuotaa, niin missään nimessä ei koskemaan saa lähteä. Nyrkkisääntön voidaan ihan pitää sitä, että jos joku kasvi, mikä tahansa, lähtee vuotaa maitiaisnestettä, niin se on sen kasvin tapa puolustautua. Ja jos ei tiedä, mitä yhdisteet siellä on, niin ei pidä lähteä koskemaan. Tässä Välimeren tyräkissäkin niin maitiaisneste sisältää kymmeniä erilaisia terpenoideja, joista osa saattaa sit aiheuttaa voimakasta ihoärsytystä ja jopa pigmenttivaurioita. Terpenoidit kaiken kaikkiaan, niin ne on näillä tyräkeillä erittäin tyypillisiä yhdisteitä. Että kaikista tyräkeistä toistaiseksi on löydetty yli 500 erilaista terpenoidia. Tässä nähdään esimerkiksi tällä Välimeren tyräkillä tyypillinen terpenoidi, eli -15O-asetyyli-3O-propionyyli-karakioli. Se on jatropaanityyppinen D-terpenoidi. Ja kun tätä nimen karakiolipäätteestäkin voitiin päätellä, niin se on todellakin löytynyt tästä Euphorbia caraquias -lajista Los Angelesin olympiavuonna 1984. Ja silloin on löydetty aika potentiaalisia lääketieteellisiä aktiivisuuksia. Koeputkitasolla muun muassa on pystynyt tuhoamaan syöväsoluja. Sen takia kemistit tietenkin on pyrkinyt valmistamaan tätä yhdistettä itse. Ja lopulta siinä onnistuttiin ensimmäistä kertaa vuonna 2009. Eli peräti 25 vuotta siitä, kun se ensimmäisen kerran löydettiin Välimeren tyräkistä, mikä kuvastaakin aika paljon sitä, kuinka ylivertaisia kasvit on kemisteinä valmistamaan näitä monimutkaisia yhdisteitä. Toisaalta ihminen voi sitten taas muokata näitä kasvien tekemiä yhdisteitä semmoisilla tavoilla, mihin kasvi itse ei pysty. Ja sitä kautta voidaan sitten taas saada näistä kasvien yhdisteistä entistä bioaktiivisempia yhdisteitä vaikkapa syöpälääkkeiden kehitykseen. Kemiamittareja kun katsellaan, niin etenkin nämä lääkinnälliset yhdisteet pistää silmää ja kemiallinen monimuotoisuus, mikä on tosi hyvä tällä lajilla. Ja lehtiä ja kukkia kun vertaillaan, niin erityisesti kukkien ansiosta antioksidanttitasot myöskin on koholla ja nimenomaan tanninimittarikin värähtää kukis enemmän mitä lehdissä. Lopuksi kemiallisen evoluutiopisteet voidaan antaa 2/5. Käytännössä johtuen näistä monimutkaisista diterpeneistä, mutta etenkin koska tämä laji pystyy myös tekemään monomeerisia elkitannineita. Kannattaa tulla käymään täällä puutarhalla vertailemassa. Täällä on lukuisia erilaisia tyräkkilajeja vertailemaan niiden kemiaa toisiinsa. Ja muistakaa, katsoa saa, koskee ei kannata. Moikka, nähdään! Thank you.